Päällimmäiset ajatukset, se oli aika kontrollissa oleva ottelu koko 60 minuuttia. Oli jo varsinkin pari erää, ihan parhaimmillaan me ehkä oltu, mutta että kyllä me pari ekan verran olisi ehkä vähän enemmänkin pitänyt maaleja tehdä. Ja Hyvältä näytti, kyllä pelattiin, ollaan koko ajan parannettu, ehkä pikkasen tuli sellaisia taukoja meidän pelissä, hieman ylä- ja alamäkiä, mutta kokonaisuutena hyvää matsia. Joo, että ekassa erässä otti melkein koko ajan se keskustan pois, että sitten sen jälkeen vähän muutettiin, että Tomi Kapanen 2-0 komea voitto. Mistä tämä Suomen voitto tänään koostui? Kyllä se lähti työnteosta ja liikkeestä. Et me eka erässä niin pelattiin se paras erä ja me vietiin peliä ja me luotiin maalipaikkoja vaikka millä mitalla. Ja Jyväskylässä, jossa tänä iltana olemme olleet, tunnelma on ollut korkealla läpi illan ja jostain syystä se aina vaan tuntuu illan loppupuolta kohti paranevan tuo tunnelma. Niin, että perjantai-iltakin vähän niin kuin antaa huumaa aiheita. Kolmannessa ja neljännessä ketjussa oli paljon semmoista röyhkeitä sorvista malleja jo Oskar osalta positiivinen esitys. Leo Komar tekee likasta työtä ja nopeat laiturit kolmannessa ketjussa. Korpikoski, Lauri Korpikoski ja Pilström teki myös erittäin hyvää työtä. Kulmapelaaminen vahvaa, kiekko saatiin syvälle vastustaja-alueelle, pystyttiin pitämään siellä juuri sitä, mitä kolmannelta ja neljältä ketjulta kaipaa.